Paroni, mikä tilanne? Onni, joo, mä luulen, tai siis mä oon aika varma, että ihan kohta. No jopas. Onni, olin kovin huolissani. Huolissas mistä? Mulla oli homma niin hallussa. Ei hätää, mä oon tässä nyt. Ja mä olen tässä ja vaan sulla. Hei! Okei, sä pärjäät hienosti. Muista vaan hengittää. Toi varmaan sattuu. No, aika syvältä luotava havaintomies. No hei, anteeksi vaan, että mä oon sika. Miksi ei niitä tapahdu? Kyllä kai se selviää tosta. Niin, mitä jos se jää jumiin tai jotain? Mitä? Tarkoitat sä niin, että se olisikin niinku 1,5 lehmää? No en mä sanonut 1,5 lehmää. Just äsken sanoit. Paroni, sanoinko mä 1,5 lehmää? Hei, tohon mä en lähde. No, nyt. Oi, voi kun suloinen pikkupoju. Ole hyvä vaan. Täydellinen. Ootko miettinyt nimeä? Ajattelin, että kävisiköhän Ben. Sehän sopisi hyvin. Tervehdys, pikkuveli. Hei, pikkukaveri. Hä? Ootko kylläksä aikamoinen pikkukaveri? Missä ei? Me tässä vähän puhuttiin ja me kyllä tiedetään, että sulla on muita suunnitelmia, mutta me ihan tosissaan arvostetaan sitä, mitä sä teit tänään. Ja me vähän mietittiin, että jostain niinku sua huvitas jäädä tänne vielä vähäksi aikaa. Yhden asian mä sanon. Niin kauan kuin musta henki pihisee, yksikään eläin ei vahingoitu tämän tilan alueella.